Kukas sä oot ja mitä sä teet työksessä? Jylhän Jari ja mä oon täällä Norhydrolla tossa pakkaamon puolella pakkaajana ja vähän niinku yleismiehenä. Saa tulla ohi. Saat nimmarin myöhemmin. No mitäs sun ammatissa tehdään? Nyt sääntöisesti on tullut loppupään tuotanto, että lyödään asiakkaan sylinteriä pakettia. Että siellä on laakerin asennusta ja suojavahaa laitetaan ja sitten semmoista viimeistä niin laadun tarkkailua siinä ennen kuin lähetetään maailmalle. Että ihan Iisalmeen ja Malesiaan asti lähtee niitä paketteja, niin siinä on vähän erinäisiä tehtäviä, että miten suojataan ja miten pakataan. Tosiaan ilmoituksessa en ole ikinä aikaisemmin nähnyt, että asenne ratkaisee. Koin, että en ikinä mikään lahjakkaan yksilö ollut, mutta aina on kyllä löytynyt asennettakin senneestä, niin päätin lähteä vähän haastamaan itseä. Työssähän kehittyy täällä, nimikkeet ja tehtävät saattaa muuttua jopa tuntikohtaisesti, niin ihan tekemällä ja pysymällä vauhdissa niin sanotusti mukaan. Itsehän oma tausta on aikana instituutissa on tullut käytyä matkailupalveluiden tuottaja ja sitten täällä Rovaniemellä restonomitutkinto, että sinänsä niin suoranaisesti alaan ei ollut koulutusta, että tultiin juuri sillä asennemeiningillä, niin tässä viimeisen 3 vuoden aikana on kyllä tullut tosi paljon opittua alasta, on kyllä tykännyt, että en ole päivääkään miettinyt, että lähtisi minnekään muualle.